Joo, tein tuommoisen teessä itse halakokoneen, eli mulla oli joskus tuommoinen puuilon sähköhalakomakone ja siitä meni se sähkömoottori, niin nyt lainasin tuosta mehtäkuormaimen sylinteriä tuosta, niin eli tuon jalan sylinterin siirtoistutin tuohon ja tuolleen pistin vain nuo korvakot tuohon. Ei tarvi letkuja eikä mitään päästellä, kun vain tuolta nuo tapit irti. Niin sitten saapi hyötykäyttää tuon vanhan halakomakoneen noin, niin ei tarvi kirveellä lohkoa niitä isoja tyvipölkkyjä. Kokeilin jo tuossa pientä koivua, niin hyvinhän tuo pukkasi halaki. Tuosta ostin tuommoista kalvanoettua siltapalakkia. Tuosta keskisen tien varressa oli siltatyömaa, niin 45 metriä, niin eihän se maksanut paljon mitään. Se oli romurauttoa, niin se vaikka ei kannata keuhkoa hengittää hitsikaassuutta, kahtoo aina vastatuulua. Joo, tämmönen projekti.